Elämäntapavalinnat eivät ole aina helppoja, eivätkä yksioikoisia. Tiedostava ihminen voi joutua kaupassa ongelmatilanteen eteen, ellei ole etukäteen päättänyt, mitä hankkii. Joskus saattaa tulla eteen myös ristiriitatilanteita, kun haluaa edesauttaa sekä eläinoikeuksia että ympäristön suojelua. Pitäisikö suosia kasvisruokaa vai ongittua kalaa? Voiko kotimaisuuden ja vegaanisuuden yhdistää, jos ei halua lautaselleen lihaa? Hanna, Teemu, Matti, Päivi ja Heidi kertovat valinnoistaan. Mä aloin noudattaa mun nykyistä ruokavaliota noin 1,5 vuotta sitten. Aloitin opiskelemaan yliopistossa ja muutin omaan asuntoon. Aloin miettiä yhä enemmän näitä ympäristökysymyksiä ja eläineettisiä kysymyksiä ja sitä, miten mun ruokavalio vaikuttaa niihin. Ja tää mun oman elämän tilanne sitten oli niinku oiva tilaisuus muuttaa mun ruokavaliota parempaan suuntaan. Mä en syö ollenkaan punaista lihaa enkä kanaa. Mä pyrin muutenkin hyvin kasvispainotteiseen ruokavalioon, mutta käytän kuitenkin joskus kalaa ja kananmunia ja maitotuotteita. Mun mielestä on tosi tärkeää, että jokainen ihminen voi itse miettiä sitä ruokavaliotaan ja miten ne itse haluaa vaikuttaa tähän maailmaan. Esimerkiksi kasvisruokavalioon siirtyminen voi olla monelle aika vaikeakin asia, mutta se, että siihen siirtyisi pikkuhiljaa, se, että jokainen ihminen tekisi edes vähän jotain ja että kaikki tekisi, se on mun mielestä tärkeää. Ruokavaliosta on mun mielestä hyvä keskustella eri ihmisten kanssa ja sallia itselleen epävarmuus siihen ruokavalioon liittyen. Eli muutosta voi tehdä ihan jatkuvasti, ei tarvitse lukittautua sillä tavalla yhteen valintaan ja päättää, että nyt noudattaa tätä. Itselläkin vaihtelee se, että ruokavalio sillä tavalla, että on siirtynyt pikkuhiljaa ehkä enemmän tähän kasvisruokaan. No, eläintuotantohan kuluttaa paljon enemmän energiaa kuin kasvistuotanto. Esimerkiksi yhden sika- tai kanakilon tuottamiseen tarvitaan huomattava määrä soijakiloja verrattuna siihen. Eli soijaa pitää syöttää näille sioille ja kanoille paljon enemmän kuin mitä niistä saa sitten itse irti. Tämä vaikuttaa myös ilmastonmuutokseen, eläintuotanto, jopa enemmän kuin liikenne, mikä on nyt vähän aikaa sitten tehty tutkimus. Mä yritän toteuttaa ekologista elämäntapaa muutenkin. Esimerkiksi käytän joukkoliikennettä ja yritän vaikuttaa muiden mielipiteisiin, tai en nyt vaikuttaa muiden mielipiteisiin, mutta kertomalla, tiedottamalla ihmisiä ja tällä tavalla saamaan heitä muuttamaan elämäntapaansa parempaan suuntaan. Olen lähiruokaa suosiva vegaani. Olen opetellut käyttämään ruoanlaitossa esimerkiksi ohraa riisin sijasta. Riisinviljelyssähän on valtavat kasvihuonekaasupäästöt. Lisäksi lähiruokaa on vaikka kotimaiset omenat ja kaurakerma. Ostan aika harvoin vaikka banaaneita. Mä käyn ruokaostoksilla pääasiassa kauppahallin luomupuodissa ja olen jäsen yliopiston ruokapiirissä. Onneksi tavallisestakin kaupasta sentään saa paikallista leipää, vaikka suuri osa kauppojen tuotteista on kyllä suurten elintarvikeyritysten tekemiä ja raaka-aineet usein tulee ulkomailta. Tässä tuotannon keskittämisessä ja globalisoinnissa on se huono puoli, että se vaikeuttaa kotimaistenkin pienviljelijöiden toimintaa ja autioittaa maaseutua. Mä juon useimmiten kotimaista marjamehua enkä brasilialaista appelsiinimehua. Siinä on ensinnäkin ne pitkät kuljetusmatkat, jotka aiheuttaa ilmastonmuutosta ja toisaalta yhteiskunnallisen oikeudenmukaisuuden kysymykset. Hedelmien vientiviljely vie monissa maissa valtavasti vesivaroja ja maa-alaa paikalliselta ruoantuotannolta, eikä olot tehtaissa tai plantaaseillakaan aina ole kovin onnelliset. Kaikista lähintä ruokaa olisi tietysti oman kasvimaan sato ja keräily. Itse marjastan, sienestän, poimin villiyrttejä. Joskus käyn vanhempien luona maalla kasvimaa pitämässä. Lisäksi mä kiinnitän syömisessäni huomiota vuoden aikaan. Talvella kasvihuonevihannesten, niin kuin paprikoiden ja tomaattien tuotanto vie valtavasti energiaa.
Laitan sitten tammikuussa leivän päälle suorakurkkuja ja paapulevitteitä. Käytän salateissa monipuolisesti juureksia ja kaaleja. Mun mielestä tämä ei ole kuitenkaan vain yksittäisten kansalaisten asia, vaan päävastuu on yhteiskunnalla ja yrityksillä. Lähikauppojen valikoimista pääosan pitäisi automaattisesti olla ekologista lähiruokaa, mieluiten luomua, että kimalaiset ei myrkyttyisi ja rehevöityminenkin vähenisi. Mä aloin kasvissyöjäksi, kun mä tulin yläasteelle, mutta oikeastaan sitä ennen mä olin jo ekan kerran, kun mä rupesin miettimään, että mitä mä pistän suuhun, niin oli, kun mä olin 10-11-vuotias, niin silloin mun kaverin poni joutui teuraaksi. Silloin mä ekan kerran tajusin, että mitä se meetwursti on, että mitä mä olin, mikä oli ollut mun leivänpäällinen siihen mennessä. Niin mä lopetin silloin meetwurstin syönnin. Mutta sitten yläasteella niin sit mä tutustuin enemmän sit tällaiseen eläinoikeusajatteluun ja silloin mä lopetin kokonaan lihan syönnin. Ja maittotuotteetkin sitten mä vähitellen karsin pois. Et mä koen, että ei ole ainoastaan väärin tappaa eläimiä syödäkseen, vaan että ylipäätänsä niiden kohtelu on erittäin julmaa ja väärin. Eli koko tämä tehotuotanto, mikä nyt on tällä hetkellä tämä maailman tapa, niin on väärin ja eläinten yksilöllisiä tarpeita ei oteta huomioon ollenkaan. Et esimerkiksi mun mielestä ihan broilerien kasvatus, että siinä ollaan jalostettu nämä broilerikanat niin, että ne kasvaa epäluonnollisen nopeasti ja siitä on sitten seuraa tämmöisiä terveydellisiä ongelmia, kuten sydän- ja jalkavaivoja. Ja sitten on ihan esimerkkinä myös emakot, jotka jo on pidetään tämmöisissä karsinoissa, missä ne ei pysty kääntymään. Ja sitten on myös munia kanalat, jotka pidetään häkeissä.